Hei, mä pysäytän kameran nyt. Otetaan tää. Pekka, hei. Niin. Sano sit, kun oot valmis, niin mä rupeen kuvaamaan, mutta hei, niin. Semmonen diili, että sä avaat sen oven ja sä otat sillä, ennen kuin avaat, niin puhallat keukut tyhjään. Sitten kun sä avaat sen, niin vedät kato sitä henkeä oikein kunnolla. No ei tää nyt enää. Sulla ei mikään ongelma vai? Ei mulla ole mikään ongelma. Okei, Jarmo, tuutko sä tänne kattoon, niin kato tolle Pekalle se paikka, mihin se oksentaa tästä. Ei se varmaan oksena. Hei. No katsotaan, pitää. Mulla on 20 eurolla hupia tästä nyt. Tai sanotaan, että... No niin, nyt se alkaa. Älä vielä, hei. No, anna mennä mutta muistatko sä nyt, että ennen kuin avaat oven, niin sä vedät keuhkot, puhallat tyhjää sitä imasta. Mikäs tää on takana? Tää on tuolta sun juusto. Mitäs se muuten on se juusto? On kova jätkä kyllä, täytyy sanoa. Siis eihän tää edes tuoksu kunnolla. Oi jumakat. Vähän sitä se on, ei mä pian. Onko sä Jarmo yhtä kova jätkä kuin tuo Pekka? Samaa mieltä joo, ei me Tuli 20 euroa Pekalle tästä, mutta kyllä... Kyllä kannattaa. Näytä mulle se juusto, mä haluan nähdä minkälaista. Odota nyt, kun mä yritän itse asiassa... Kyllä mä tunnen sen hajon, se on se juusto. Se on tää näin. Tämä. Tää on se. Tää on Mikä se merkki? Tilsiter. Niin, mä vaan dokumentoin. Tää on jalkaikijuusto. No se on kyllä semmoista. En haista. Kun mä oksennan, jos mä oon pakko pitää nenästä. Jos mä pikkasenkin haistan sitä, niin mä oksennan saman tien. Ei tää nyt ei oo edes paha hajun. On se aika hyvä voimakas tänne asti. Tiedätkö sä mitä? Se heti kun se aukusti, niin tuli tänne asti. Mä annan Jussille 100 euroa, jos se oksentaa. Se kääntää vähän kylkeä. Se ei pysty, mä tiedän, kun Jussi oksenti tämän takia eilen jo. Okei, tehdään semmonen diili, niin mä hävitän tän just, mä syön tän pois. Syö se. Et syö muuten sitä, se tulee hajuna ulos susta. Ihan tosi muuten. Mihin mä sen laitan? No, heitä se johonkin helvetin kauasta tai johonkin Schumacherin autoon. Niin sitähän me voidaan olla koko radalla. Hei, sovitaan niin, että et syö sitä, koska se tulee ulos se haju susta. Niin mun mielestä se on reilu, koska se on mulle niin vastenmielinen haju, että mä oksen sitä. Voi helvetti, hyvä juusto osti ja se meni ihan mä ostan sulle vaikka sitten tuolla matkalla samanlaisen paketin, mutta päästään siitä eroon kuitenkin. Sovitaanko näin? No tehdään nyt tämmönen diili. Joo, kiitos. Koska mä arvostan tätä. Mä oon Pekka sulle 20 pystyssä ja ihmettelen kyllä, että sä pystyt haistelemaan tätä juustoa. Mä olen haistellut tätä jo monta vuotta. Tämmösiä juustoja. Mitä sä Jarmo tykkäät? Onko täällä semmoinen juustohaju täällä kämpässä? On. Se on ihan just juustohaju. Haistatko sä mitään muuta hajua? Tuon hajon, ei mitään muuta hajua kuin juustohaju. No kyllä mun mielestä paska haisee kanssa. Silloin tällä, mutta se on toisinaan. Kenen mä oon tosi onnellinen, jos se on mun... Mä oon onnellinen, jos heitä sinne mun sängylle sinne vasemmalle. Mä pakkaan tän nyt tänne näin. Tiedätkö sä mitä mä teen? Mä järjestelin omat kapat. Mä oon tuolla laukussa pelkästään pyykit ja mä pistän tuonne kaappiin kaikki. Niin mulla pysyy hommat hallussa. Ja se mitä mä pelkäsin, että mä hukkasin puhelimen eilen. Sitten mä oivalsin, että mä annoin sen Teuvolle, että se pistää sen ruotsalaisen medun pois päältä. No totta kai se unohtui sille. Ja, juustot on tuolla. Voisitko sä tehdä mulle yhden palveluksen? Niin. Kun mä maksan sulle 20 euroa, niin viekö sä ton roskiksen vielä? Niin saat sitten sen 20 euroa. Oho! Siis mun piti haistaa... Joo, saat 5 euroa lisää. Käykö? Ei, mutta se on mulle tärkeää, että mä pääsen. Mä en pysty olemaan täällä pitämättä nenästä kiinni. Ihan tosi. Se on mulle tosi vakava paikka. Jarmo, jäsäksä sen verran, että nostan tää yksi roskiks tonne pihalle. Koska se on mulle tärkeä juttu, että mä pääsen tosta hajusta eroon. Tapsa, mene ulos. Tässä on tosiaan nämä meidän Schumacher-naapurit Saksasta. Taisi olla Lübeckistä se yksi kaveri. Noin. Ihan hyviä naapureita, vaikka formulasta ei ymmärrä mitään, mutta ihan mukavia kavereita. Tässä on kuitenkin Suomikin päässyt kartalle ja
Zoomataan tuonne Belgiaan. Tossa on Saksa ja Sveitsi ja Belgia on toi pieni tossa. Tänään on tosiaan sitten niinku perjantai-aamu ja kello on noin, olisiko se noin 8 nyt aamulla. Tää Schumacher-porukka nukkuu ihan täysiä vielä. Tää Lübeckin kaveri, ei kun tää Leipzigistä oli se kaveri, mä muistin väärin jo. Leipzigissä, niin tää on ilmeisesti joku niitten oma jalkapallojoukkue, missä ne pelaa. Että Pekan kanssa sovittiin, että me ei kepitetä noita jalkapallossa, ettei loukata itteemme. Niin. Mut tosiaan, niin vielä lisää noista Saksan pojista. Siellä näköjään joku liikuttelee kättä tuolla yläkerrassa, katsotaan mitä tapahtuu. Äsken liikkuu, mutta ei enää. Ilmastointi toimii näköjään. Mä kävin tosiaan poikien autolla tässä saksalaisten autolla joskus eilen, olisiko puolen yön aikaan. Koputin oveen ja katsoin, mikä on meininki, mutta jätkät oli niin lärvit, että niistä ei saanut mitään ulos. Että ilmeisesti muutkin ryyppää kuin suomalaiset. Niin mä taidan mennä takaisin tuohon aamukahville, kun Pekka toi hyviä ei kun noita croissantteja. Niin mä jatkan tätä dokumenttia myöhemmin. Täytyy sanoa, että tähän mennessä hieno reissu ja tosi mukavat naapurit. Ja mä luulen, että mä tuun toistakin Formula 1-kisoihin, vaikka en autoa nähnyt vielä yhtään, mutta täällä on niinku fiksua porukkaa. Pekka, mulla on semmonen suunnitelma, mutta mä en lähde radalle tänään ollenkaan. No sit sä käyt Tavelotin ostaa sitä paskanpuhdista. No, tehkää mulle ostoslista, mitä mun tarvii tuoda. Okay. Mä en tiedä, lähdenkö mä yksin vai saanko mä kaveri, mutta minä lähden ainakin. Mä luulen, että toi Teuvo on semmonen mies, joka, jos se herää nyt tosta ennen iltapäivää, niin siellä varmaan lähtee mun mukaan. Jussista en ole varma. Sä eilen puhuitte siitä, että mun mielestä se on ihan Jussi asia, että jos se haluaa lähteä kattoo, jos se haluaa mun, mä lähden sinne Lieseen. Mulla on jo planit selvät. Mutta ensin pitää hoitaa se tonne noin. Paskahuusihomma, me hoidetaan sillä reissulla. Joo, onks muuta? Ei oikeastaan. Hei, semmonen vesikanisteri. Voiko sä ottaa kynä ja paperia ja pistää noin ylös johonkin? Mulla on niinku ostoslista, niin mä hoidan. Kato, muuten mä unohan ne kaikki taas. Niin kuin tässä aina käy, että jotain piti tehdä ja se unohtaa. Mutta muista, että Liisestä ei ole kauhean pitkä matka Brysseliin. Miksi mä Brysseliin menisin? Mä oon siellä ollut meina. Mä oon käynyt siellä. Siellä ei ole mitään mulla. Kerpeninkin oli matka. No. Ja Luxemburgin. Mä juttelin tämän paikan omistajan kanssa ja se on sitä, että Luxemburgissa ei ole mitään nähtävää. Se on rahanpesupaikka pelkästään. Hyvä. Mä unohdin sen suunnitelman ja Liegeen ja siinä on sitten sen vieressä on Maastricht. Saanko puhalluksen? Pekka, hei. Otetaan kaikilta puhallus ja dokumentoidaan. Mä veikkaan, että mulla on 0, kun mä oon juonut tässä yhden kaljan justi. Tiedätkö sä, miten mulla on 0. Ja hetkinen. Ei oo päällä. Ei oo päällä. Se on toi, kun off-asennossa puhaltaa, niin voi lähteä rattiin saman tien. Se on paljon helpompaa. En mä sitä tarvi aina Teuvon nukkua. Mulle riitti se tieto, että se on tallessa. Teuvo nukkui sen päällä, niin mä saanut sitä. Mä etin Teuvon taskut, sit mä löysin Teuvon kännykän, se oli Ericssonin ruotsalaisilla menuilla, josta ei saa mitään tolkkua. Mä en tiennyt miten mä saan sen, sillä ei ollut mun numeroa muistissa. No tietenkään mä en tiennyt mikä on toi täältä niin koodi ulkomaille, niin mä en pystynyt soittamaan Teuvon puhelimella omaan puhelimeen. No sit mä löysin Jarmon numeron tuolta Teuvon muistista ja soitin Jarmolle, no Jarmo ei tietenkään vastannut siihen. Jaha, niin mä olin soihkussa, että sä soitit silloin tuolla. Niin, no mä soitin Teuvon puhelimella. No seuraavaksi mä ajattelin, että mä soitan Pekalle. No sit kävi niin onnellista, että Pekka oli jättänyt puhelimensa tänne. Siinä oli se plussa, että se nyt ei ollut Nokian malli, mutta se oli sentään suomalainen Benefoni, josta saa jotain tolkkua. Hei, saanko sä laittaa tänne? Tää on edelleenkin ruotsinkielinen. Miksi se on ruotsin? No mä tiedän. Onko se mun puhelin vai? Joo. No ei se haittaa, vaikka se on ruotsinkielinen. Hei, mutta hei, jos kyllä hän osaa sen laittaa. No kyllä mäkin se osaan, kun mä saan sen puhelimeen siitä itselleni. Se oli niinku mulla virhe, että mä annoin Teuvolle sen puhelimeen ensinnäkin. Se oli se. Muistuttakaa mua, että mä en anna tätä puhelinta enää kellekään. Koska se Sinä teet omat päätöksesi ihan itse. Aikuinen mies. Mutta eiks mä Pekka nyt, mä pikkasen yritän. Nyt mulla on semmonen, että mulla on teille hirveästi informaatio, jota mä en kerro, jos te kysy. Sulla yksi asia sulla on, sulla on edelleenkin
sanotaan, sä kuljet pikkasen lujempaa kuin Kun on, niinku Ferrari. kun on koneessa niinku kapasiteettia. no en mä tiedä, kapasiteetti. Sanotaan näin, että jos mulla on semmonen niinku... Jos Sanotaan, sulla on että relax olo ja sulla ei mikään harmita, niin ei yhtään. so what? Niin, mä nautin tästä reissusta Joo. koko ajan. Se on ihan hyvä. Eikö se ole hieno? Se on niin pääasia. Että Katsos, mun mielestä maanteiden kuningas on herännyt. mä otan sitten Teuvosta pikku lähikuvan, koska mä en pysty vielä, mun pitää pistää nenästäkin, jos täällä on se. Teuvo, hei. Special thanks tosta juustosta. Oksensi tänä aamuna sen takia. Jussi oksenti eilen. Mä oon sitä ostanut. Kuka se osti? Pekka vai? Ei. Okei, no. Eli Teuvo, sä oot täysin syytön. Se on täysin Pekan vika. Se on täysin teidän Mä vika. ajattelinkin, että noin fiksu mies ostaa tuommoista juustoa, mutta ei sentään onneksi. Sori, mä tuun pois tästä. Anna olla. Hei, tässä. Anna olla. Tuossa on tosiaan ihan vieressä toi joki. Itse asiassa Jussin kanssa eilen istuttiin tässä meidän katoksen alla ja todettiin, että ei viitti mennä mihinkään liikkuu, kun sataa niin hirveästi. Kun tarkemmin mä aamulla tajusin, että me oltiin joen vieressä, että ei se ollut sade, vaan se oli tuo joen kohina. Itse asiassa mä tajusin sen eilen, kun mä menin kuselle ja katoksen alta pois ja totesin, että eihän täällä sada pisaraakaan. Sitten mä tajusin, että tuo joki on vieressä. Että löydettiin selitys tuolle kovalle sateellekin. Mutta mä käyn katsoa, nyt tuli joku kärpänen linssi. Mä menen katsotaan jokea vähän lähempää. Tosiaan tässä on niinku näin lähellä näin hienot maisemat, eli jos me katsotaan, mä käännän kameraa tonne oikealle päin. Mitä sä, koska sä Teuvo löysit tän joen? Eilen. Mihin aikaan? 6 aikaa. 6 aikaa. Me oltiin täällä joskus 5 aikaa. No niin, kato, sä olit fiksu. Mä löysin tästä vasta 1 yöllä viime yönä tän joen. Niin tosiaan tän joen nimi on Eau Rouge, eli tarkoittaa suomeksi punainen vesi. En tiedä mistä se nimi tulee, mutta se on itse asiassa tämän samalta leirintäalueen nimi on tää joen nimi, tää punainen vesi. Mä käännän tonne, tää tulee täältä yläjuoksulta, niin mä käännän kameran tonne alavirtaan päin. Eli nyt mä seison ihan